Erinomaisen tärkeä asia DJ-musiikissa on myöskin se musiikin kuuntelu ja oikein hyvät kuulokkeet. Niin klubilla jälkeen kotiin mennessä niin on kiva pistää vielä kuulokkeet päälle ja muistella niitä viimeisiä hetkiä siinä jaakauksen yhteydessä tai sitten tanssilattialla. Myöskin DJ-puolelle niin ollaan Pioneerilla niin tehty jo vuosia huippureferenssikuulokkeita ja nyt sitten tänne tanssikansalle ja miksei siihen koti-DJ-käyttöön, niin meidän uusimmat mallistot Superior Club Sound kuulokkeet, niin kuin tässä kädessäni olevat MX9, niin on erinomainen lisäys tähän meidän tuotesortimenttiin. MX9 kuulokkeissa upeita on se huippu suljettu ympäristö, eli kaikki melu ulkopuolelta jää ulkopuolelle ja musiikki on erittäin rikas myöskin basson toistossa. Eli niin klassisesta sinne elektroniseen tanssimusiikkiin niin voi MX9 kuulokkeita käyttää. Tämä MX-sarjaan tai Superior Club Sound-sarjaan kuuluu myöskin MX7 kuulokkeet, joissa on erillinen suppari kummassakin kuulokkeessa. Ja sitten täällä vitriinissä näkyvät suljetut nappikuulokkeet CX8 ja CX9. Ja niissä erikoista on se, että siellä on oma subiääniä tuottava exciter niissä kuulokkeissa, eli se täristää korvaan myöskin ne subiäänet. Ja tunnelma on aivan niin kuin siellä yökerhossa oli edellisyönä.